Onko tässä tilaa? Taidat olla vartiomies. Arvasitko vaatteista? Aika kylmät illat, vaikka on kevät. Niin on. Miksi sä tähän tulit istumaan? Kuinka niin? Vaikka muualla on tilaa. Näytit kaipaavan seuraa. Minäkö? Niin, se näkyy päälle. Näkyy vai? Se johtuu tästä ammatista. Ihmiset ei tule usein puhumaan. Niin te kyllä vaikutatte aika karskeilta. Se on vaan pintaa. Ihmisiä mekin ollaan. Mitäs nyt sitten? Mennäänkö naimisiin? Voidaan mennäkin, mutta täytyisi ensin tutustua. Miten se käy? Yleensä mies pyytää ulos, vaikka elokuviin. Sinua on varmaan usein pyydetty. Joskus. Mennäänkö leffaan? Milloin? Heti huomenna. Tänään on vielä töitä. Kyllä se käy.